No niin, morjesta vaan kaikille taas. Ja tänään me jatketaan tätä Minecraft Skyblockia ja no, laajennetaan. Sanohan katsotaan näitä koblistoneja ja lähdetään sitten tuonne päin. Ja tosiaan mulla on vähän nuhaa ja silleen. Tuossa toissa päivänä oli minulla vähän kuumetta, mutta siis olin kipeä, jos joku tajua silleen hienosti. Mutta senhän sanoin äsken, mutta ihan sama. Kuitenkin niin olin silleen, kun oli kuumetta ja yskää ja nuhaa ja yskää on vieläkin. Ja silleen, no voihan Kukkenheimi. Se on hieno ihminen, vaikka en edes tiedä koko ihmistä. Joo. Hakautaan nyt vähän tätä koblistoneja, ainakin sitäkin. No minä kelaan tämän tästä. Minä hakkaan nyt stackiin tätä. Kohta nähdään. No niin, ja nyt sitten hakkasin stackiin näitä puita. Aina ja minun skini ei näy, en tiedä miksi. Mutta niin. Lähdetään nyt siis tuonne. Eli tästä. Jos shifti pettää, niin voin kakka. Juu, tuosta. Tästä näin. Tullaan yö. Niin, ja jos joku ihmettelee mikä teksturipäkki tää, niin tää on Joxelpack 4.7. Mutta mä en vaan älyä miksi. Mä en vaan älyä miksi siis tämä ei toimi. Siis silleen kunnolla, paitsi testit toimii silleen. Niin nämä muut ei toimi. Niin mä en vaan äly sitä. Koska en kovin tykkää tuosta 4.8, koska minun mielestä siinä on se kursori ja rumaat soihdut ja rumaat nuo testit. Mutta ei pahalla Excelille, ei kun Jopille siis, koska Joppi tekee suurimman osaa siellä. Niin. Mutta minä en vaan tykkää niistä. Jotkut saattaa tykätä niistä paljon, mutta minä en vaan tykkää. Noin. Testissä löytyy obsidiaania. Ja kaikkea hienoa. Se voisi ottaa mukaan. Me kasvatetaan sitä siinä. Tästä juoksemaan. Olen hullu. Ai niin muuta. Tuohon pitää olla se tavallinen. Mikä pitikään. Tuonne saattaa syntyä vähän hörviöitä, mutta ei se minua haittaa. Äkkiä tuosta tähän miekko. Otetaan koplistona 2. Noin. Noin 2 tikkua siitä. Ei kun 4 tikkua siis. Ja tehdään miekko. Lagit. On nuo kaikki. Sinne myös nuo. Mutta joo. Eiköhän tämä ollut tässä vähän tämmönen lyhyempi taas. Mutta joskus sitten jatketaan. Se on sitten moro.